Joo, kun tuli tuossa kavereiden kanssa vähän puhetta, että tämme vanhempi monitori. Niin, mutta magneetti jos laittaa lähelle. Tässä saattaa pysyvää vahinkoa näytölle ja kaikkia tämmöistä. Tässä mulla on kiintolyystä magneetti, niin kokeilla. Jonkunnäköistä lilaa tulee. Mitä ei näy. No. Kokeillaan tästä vahvempaa magneettia. Joo, nyt tulee jo hienompaa. Fantastiset. Kahtakaa tätä reunaa. Vii! Ja sitten kun ottaa pois, niin on kaikki sateenkaaret väri. Mutta joka ikisä näet se, joka mulla on. Tuolta magneetin kuva. Ja taas on normaali. Mitä ruvenee eiliseen ja tuo pinkki, niin se on siinä. Mutta siinä on magneetti. Se on parikymmentä. Subwooferin pohja, okei. Magneetti on täällä, rupeaa muuttua. Painaa kun synti. No niin. Sitä katsoa kaikki värit tuolta alta. No niin. Tämmönen näyttö. Oh, hieno näyttö. Pirkkinet on paino. Se muuten toimii plekkari kolmosen ohjaimeen. Tietokoneensa. Mä pystyn tällä liikuttaa tuota hiirtä. Mun hiiri on tuo, en mä sille mitään tee. Mä oon kyllä niin vittu vammanen, että L1 ja R1 toimii normaalina nappe. Hyvästä, kun ei mulla tullut jotakin peliä pelaa, niin... No, nyt on tuo hetki, onko mä laittaa uuden monitori. Tuon pitäisi olla ihan sininen. Kahtokaa väriä. Noin. Saatana. Kummaa porukkaa nykypäivänä, kun joku LCD menee vituiksi, mutta hienoa. And I will not speak this into English. Mä en tiedä,